Aloitetaan tää video tosiaan sillä, että meillä on tässä JDM Cruisingia vähän meneillään Uusimaan porukan kanssa ja ollaan nyt Hyvinkään ABC:llä ja ollaan saatu porukkaa tästä aika lailla kasaan ja lähdetään jatkaa iltaa tästä, eli ajeluun ja käydään syömässä ja pyöräytetään tonne Helsingin puolelle ja katsotaan mikä meininki sitten on. Mutta tsekataan heti alkuun vähän, että minkälaista kalustoa tässä ekassa stopissa on. Saavuttiin tosiaan tänne Vihdintien varrelle Mäkkäriin. Me tullaan syömään, eli mennään kaikki käymään tuolla syömässä. Matkan varrella tullut lisää autoja. On R32 GTR, Skyline, Aristo. Ja täällä on ihan hyvin nyt poppoota ja käydään nyt vetää vähän ruokaa naamaa ja jatketaan sitten tonne stadisuunnilla. Saavuttiin just tänne Hernesaaren puolelle ja semivaikea, että tossa keskustan puolella pitää letka kasassa, mutta kaikki on nyt perillä ja täällä jonkun aikaa ja sitten jatketaan tonne Vantaalle päin ja sitten lähdetään kotiin päin. Mutta tämmöistä ei ollut tällä kertaa. Eli siinä on kokonaisuudessaan kaikki rivissä ja Benkku tosiaan vielä jaksaa painaa. Me oltiin tänään 7 tuntia puuhamaalla ja äijä vaan vieläkin juoksee tossa. Ja sama homma Inka myös. Hyvin jaksaa ja siitä näette, on kyllä tosi hyvin kasvanut vauvamaha. Joo, eli mä ajattelin nyt, että mä voisin tosiaan seuraavaksi tässä sen homma tähän chaseriin, että mä siirrän tän akun tonne takakonttiin ja eipä siinä oikeastaan muuta kuin mä lähden ottaa akku irti ja katsotaan, että mitä sitten lähdetään sitten toteuttaa tosta. Samalla täältä kun siistiin, niin otin ton lasinpesunesteen täyttöputken tosta pois. Eli se on tuossa. Ja sinne mä laitan tommosen tulpan tilalle. Ja tarvittaessa sit toi tulppa pois ja sieltä nesteet sisälle. Niin harvoin tulee kumminkin käytetty tämmöisessä harrastepelissä niinku lasinpesunestettä. Koska on kesäautona ja tulee kumminkin pestyä aika tiheäseen tahtiin. Niin saadaan siitä ylimääräistä sitten pois. Tänne siis tein nyt tämmösen plusnapapisteen, eli täältä saa sitten virran napattua ja siitä voi sitten tarvittaessa myös antaa apuvirtaa, mutta pääsee siis takakontin kautta kans. Mutta jos tarvii virta nappaa tänne konehuoneen puolelle, niin tosta sen saa sitten helposti. Tää menee täältä startille ja startilta sitten tulee pluskaapeli tonne takakonttiin akulle. Eli akumaadotus tuli tästä ja suoraan runkoon ja nyt mä oon ottanut siitä ton akkukengän pois ja naputtelin tonne ton putkikaapelikengän ja siihen kutistesukka ympärille ja tää nyt menee sitten koriin suoraan kiinni. Sitten toi maadotus on tosiaan kiinnitetty tonne alle valmiiseen paikkaan, missä oli pultille reikä. Siitä tuli oikein kylmää vettä.
Eli tässä tosiaan 35-millinen kaapeli, joka tulee sinne akulle, eli startilta akulle. Eli tosta kutistesukka aluksi läpi ja putkikaapelikenkä tähän ympärillä. Noin. Tässä tätä kaapelikenkä puristin. Toi asetetaan tohon paikalleen. Sitten vaan tosiaan vasaralla napauttaa ton kasaa tosta. Eli se puristuu sitten siihen. Tää on tosta lyöty ja tää on kovaa tässä kiinni. Ja sit vaan tää kutistesukka tähän ympärille ja lämmitetään se siihen paikalleen. Noin, eli se on siihen lämmitetty ja tosiaan tää pää sitten startille kiinni. Toinen pää pujotetaan sitten tuolta sisätilaa ja sieltä sitten tonne takakottiin asti. Eli tuolta läpiviemistä on viety tuonne hytipuolella. Ja tähän mä ajattelin vielä jonkun kutistesuka heittää päällä, ettei se punainen erotu tuolla konehuoneen puolet niin hyvin. Ja täältä tosiaan verhoilualta muiden johtojen seassa vedetään tää piuha tonne taakse. Eli tänne alle. Ja tuolta jatkaa sitten matkaa. Ei muuta kuin sitä siihen laittamaan ja kuljettaa tonne takakonttiin asti. Eli kaapeli on vedetty täältä, menee tuolta välistä, takapenkin kohdalta, sit menee tuolta penkin takaata ja tulee tuolta takaat läpiviennistä. Tuolta tulee sitten tänne kontin puolelle ja tonne tätä läpiviennin kohdalle laitan vielä jonkinnäköistä suojaa ympärillä, ettei se hankaa tätä koria vasten. Ja täältä tulee sitten tosiaan sulakkeelle ja sulakkeelta suoraan plusnapaa ja maadatusta menee sitten suoraan maihin. Eli tänne on tehty nyt suoraan tuonne korin kiinnitykseen tuommoinen teline ja se on pultattu tuonne kiinni. Se kyllä pysyy tossa hyvin. Katon, että teenkö tähän vielä jotkut lisätuet erikseen, mutta alustavasti nyt on näin. Maadatus tulee tosiaan täältä rungosta. Siitä mä hioin paljaaksi ton pellin ja siihen kiinnitin suoraan pultilla, läpi pultilla kiinni. Toi tulee sitten tuolta itse verhoilun läpi ja tää tulee suoraan sitten maihin. Uudet akkukengätkin hommasin, eli se kiinnitetään siihen ja tää tulee sitten suoraan siihen kiinni. Tänne kanssa akkukenkä ja täältä sitten leikataan ja vedetään sulake väliin. Siihen tulee 150 amperin sulake koteloituna ja siitä lähtee sitten suoraan plussalle. Ja se on aika lailla sitten siinä. Joo, eli nyt rupeaa olemaan kaikki puolin valmis, eli tuolta vedetty startille johto, se on kiinnitetty sinne. On vedetty tänne taakse takakontille kaikki. Siihen on tosiaan vedetty sulake, se on tuohon kahvaan ruuvattu, se pysyy hyvin tossa. Ja siitä sitten suoraan johto menee startille ja maadatus tulee sitten suoraan tuosta korista. Ja siinä se olisi kokonaisuudessaan sitten valmis. Äsken kokeili käynnistää, niin käynnisti tosi hyvin, ei ollut mitään ongelmaa. Eli kaikki toimii niin kuin pitääkin. Kävi hommaamassa tämmösen HKS-sienisuodattimen ja tää tulee sen nykyisen tilalle, mikä siellä on. Se on aika vanha ja karuskunnossa siellä reikä kans siellä alapuolella, kun se on hangannut vähän johonkin kiinni. Ja tässä olisi nyt uusi suodatin ja tää tulee tosiaan nyt rungon kanssa, koska mulle ei sitä runkoa oo. Tätä pystyy jatkossa sitten vaihtamaan tätä suodatinta erikseen tai pesemään, että tuosta avataan ja lähtee tää koppa tosta irti ja suodattimen pystyy vaihtaa sieltä sisältä. Mutta tää menee sen nykyisen tilalle. Sitten mä kävin hommaamassa tosiaan supistajan, eli silikoniletkun. Ja tää tulee tähän päälle ja siihen tulee sitten letkukiristin ympärillä ja se kiristetään siihen ja tää menee siihen ilmamassamittarikoteloon, missä on nykyinen suodatin kiinni. Käydään asentaa. Eli tästä nyt ihan ekana ruuvaa tai kiristimme tuohon kiinni. Yhdellä kädellä on vähän hankalampi homma, mutta tosta vaan kiinni. Noin. Tää on jo vähän heikos hapes ja hullu paskane, mutta tossa on kulunut puhki. Siitä tulee sitten tilalle. Toi tulee tohon. Se on nyt tossa nätisti. Ei ota mihinkään kiinni ja kiristin kiinni. Joo, eli nyt se on tuohon kiinnitetty. Eli se, mikä ero tässä on, niin piti tuon supistaja saada tuohon. Koska tässä oli itse suodattimessa toi letku, mikä kiristyy sitten siihen ilmamassamittarin runkoa vasten. Ja sitten tässä on muovinen ja siihen tarvii sitten letkun päälle, joka kiristää sen. Eli pitää kiinni. Mutta siis pieni ero.
Mut se on nyt siinä paikallaan. Tosta säiliö siirtyi tänne ja pikkuhiljaa miettimään, että mitä kaikkea palikkaa tähän nyt hommaa etukäteen, kun talvi tulee, niin pääsee sitten lyömään kaikki osia kiinni. Saatte tässä vaiheessa arvata, että mikä ahdi sinne on tulossa. Semmonen.